Tervetuloa hyvä bussimatkustaja. Toivotan sinulle miellyttävää ja mukavaa matkaa. Nimeni on Katri ja haluaisin esitellä Tallinkin luomaa ennakkotilauspalvelua, jotta ostokset matkan aikana sujuisivat mahdollisimman mukavasti ja huolettomasti. Onko sinulla ollut hetkiä, kun tulossa on tärkeitä merkkipäiviä, vuosipäiviä tai häitä, tai jokin muu tapahtuma, joka vaatii juhlimista suuremmassa piirissä, ja jonka pelkkä budjetin laatiminen on aiheuttanut pulssin kiihtymistä, tai olet viimeisen Tallinnan matkasi jälkeen ihmetellyt, että alkuun edulliselta tuntuneet tölkkijuomat ovat panttimaksun maksamisen jälkeen huomattavasti kalliimpia ja kaiken huipuksi raskaiden kuormien vetäminen kärryllä selkä venähtäneenä vihaisena ajattelut, että tämä on kyllä viimeinen kerta. Tuntuuko tutulta? No niin, ota mukavampi asento, koska esittelen sinulle mukavamman ja kohtuuhintaisen mahdollisuuden tehdä suurempia ostoksia. Ennakkotilauspalvelun kautta ostaminen on helppoa, koska tavarat tuotan sinulle suoraan bussiin. Lisäksi sinua odottavat yllättävän edulliset hinnat. Säästät panttimaksut sekä aikasi ja hermojasi. Matkan alussa saat kuljettajalta maihinnousukortin, ennakkotilauslomakkeen ja 10 euron säästökuponkin, jonka voit käyttää silloin, kun ostoksia kertyy yli 150 euron arvosta. Lomakkeella on lista tuotteista, joita voit ostaa ennakkotilauspalvelun kautta. Tutustu tuotteisiin kaikessa rauhassa ja mieti, kuinka paljon ja mitä tuotteita haluat ostaa. Muistutan vielä kerran siitä, että tölkkijuomien hinta lomakkeella on lopullinen, eikä siihen enää lisätä panttimaksua. Esimerkiksi ostaessasi 4 olutlaatikkoa kaupasta maista maksat pelkkä panttia 7,68 euroa. Kun olet löytänyt sopivat tuotteet, merkitse vastaaville riveillä määrä, kuinka paljon haluat ostaa. Täytä huolellisesti kaikki lomakkeen kentät, nimi, tarkka palumatkan aikaa, allekirjoitus sekä päivämäärä että kollonaika ja varmasti bussin numero, koska silloin saat tilamasi tuotteet helposti. Kun tilauslomakke on huolellisesti täytetty, ota sen mukasi laivan myymälään, jossa maksat tilamasi tuotteet. Älä huoli, kassa auttaa sinua mielellään, jos on kysymyksiä tai tarvitset apua lomakkeen täyttämiseen. 1 kopio lomakkeesta jää sinulle, toiset 2 laivan myymälään, jossa huolehtitaan siitä, että sivulla olevat tuotteet ehtivät ajoissa pakettiin ja linja-auton kuljettajalle. Ostaessasi yli 150 eurolla muista käyttää 10 euron kuponki, jonka sait matkan alussa linja-auton kuljettajalta. Jos olet kanta-asiakkaamme, älä unohta näyttää kassalla ennen maksamista Klaafan korttiosi, joka oikeuttaa tienaamaan arvokkaita Klaafan pisteitä jokaisesta maksamastasi sentistä. Ennakkotilausostojen määrä ovat suurempia ja siksi myös pisteitä kertyy niistä ostoksista enemmän kuin koskaan ennen. Kertyneitä Klaafan pisteitä voi hyödyntää hankkimalla todella edullisia matkalippuja Tallinkin ja Siljalainen laivoille. Näin ollen ennakkotilauspalvelusta on moninkertainen hyöty. Säästät ensin ostoksissa, myöhemmin matkalipuissa. Ja nyt ei tarvitse enää muuta kuin nauttia matkasta täysin rinnoin. Tarvittavat ostokset on tehty, eikä enää tarvitse huolehtia eikä hermoilla siitä, että ympäri kaupunkia kuljettaessa etsisi edullisia tarjouksia ja raahaisi tavaroita hotelliin. Kaikki tehdään sinun puolestasi ja edullisemmin kuin koskaan ennen. Palumatkalla Tallinnasta Helsinkiin maksamasi tuotteet toimitetaan paketoituna ja nimikoituna bussiin, josta kotipysäkillä saat ne helposti. Jos tarvitset apua, linja-auton kuljettaja auttaa sinua mielellään. Ennakkotilauspalvelulla säästät aina niin aikaa, rahaa kuin jalkojasikin. Ja jos et ole vielä vakuutunut, kokeile ja saat selville ja voit myöhemmin suositella myös ystävillesi. Hyvää matkaa ja onnistuneita ostoksia!